Hey, kids, guess what time it is? That's right. Mitäs tää tekee? Aseiden vaihto takas sisälle. Mites niin? No ei mun tota pitänyt painaa. Gotta stay in practice. Hups, väärä nappi. Kuinka vaikeeta voi ajaminen olla? Yllättävän vaikeeta. Ainakin kun on minusta kysymys. Ala mennä siitä. Vauhtia. Mitä mulla lakaa? Antaaks mä kato asetukset? Tän taas musiikkia päälle. Näin käy, kun vaihdatte radiokanavaa samalla kuin ajatte. Anteeksi, mitä tapahtui? En tiedä, että tiedän tämmöset kanavat. Not dilemma. No ne. I know it's easy to screw up. Pois tieltä. Pick up a client. Hell yeah. Turpakin. Mua ärsyttää, kun mä haluaisin pitää tän kameran tälleen ylhäällä. Miks mä en voi pitää sitä ylhäällä? Miks mä en tykkää tästä takakuvakulmasta? Hö! Siinä oli. Onko tää ympäri? Oho. Ei kolta auto. Hei. Alas tuu. Drive around. Ai nyt alkaa tulla noita. Saat tulla semmoista kyytiä. Sori, nyt mennään vähän väärään suuntaan, mutta mä haluan välttää tuota yhtä autoa, mikä saattaa tulla tuolta perästä. Ihmisiä kuolee rakkaan. Ei oo ikinä, että... Ui vitsi. Miten mulla voi vieläkin lakaa? Ei oo ainakaan auttoja missään. Joku on pleasureja. Mitä, mistä toi tuli? Kuulkaa vaan vastaan tulevien kaistalla, hups. Sori. Push a little harder. Jaha. The more you fit inside me, the happier I am. Eikö ne ole kummatkin naisia? Jahas, tähän meni mielenkiintoiseksi. Nyt mennään vauhdilla. Jees, kyllä se on. Jaha! Ennen kuin tullaan, vetää vähän motoria nyt. That's right. Keep that up. Oh yeah. I'm so close. Is it me or is it getting hot in here? Oh yeah. Yeah, baby. Don't worry about me. Mitä tapahtuu? Can you imagine needing a car? Mitä? Mitä mä käyn? Drop climb door.
Kyllä, sehän. Work for it, honey. Now you've got me wet all over. Was that what you were looking for? You're not too bad. Don't leave me now. Learn something new for next time. Jaha. Are you ready for the last test? You have a funny definition of training, Angel. There's a car waiting for you. Head to it. I've already played in traffic, remember? This time, all I want you to do is drive around. That's it? What's that going to teach me? To master your fear. Then this should be no problem. Mitä hittoa? Oliko mä tehnyt tän jo? Minulla... No, katsotaan mitä tapahtuu. Mulla on ihan semmonen muistikuva, että mä olisin tehnyt. Täytyy puolustaa Saintsia tappamalla viattomia sivusta katsojia. Koska se suojelee Saintsia. Todellakin. Tuosta oikeastaan pihoja poikki. Wow! No, ei kyllä käynyt yhtään niin kuin pitäisi tämä auto. He's a, she's a maniac, maniac. Au. Joo, mä oon tehnyt ton. He put a tiger in my car. Angel, mitä? I'm going to need to have a little chat soon. These guys need to get a life. I'm sick of this. Mitä vittu taas tapahtuu? What the fuck? He put a tiger in my car. Angel and I are going to need to have a little chat soon. Mä oon vittu. Jaha, footage, jaha. Tämähän meni mielenkiintoisesti. Älä nyt rupee. Mä oon tehnyt tän jo! Mitä vittu? Kyllä. Nyt ihan rauhassa. Rauhoitu, pikku kisunen. Älä ole yhtään raivona siinä. Ihan rauhassa. Uh-oh. I'm sure the night after good publicity, I could take on the fucking world right now. Kyllä. I probably wouldn't taste very good. Sattu tehdä nää. Joo, tuli muuta. Achievables! Mitä upgrade? Sarkaan. Joo, ei mennyt kautta muuta. Tää on vitun rohkeeta, vetää vähän rinkiä tässä. Ihan raus. Meillä on. Kyllä, on ihan vitun rohkea olla. Olin kyllä tehnyt ton, mutta no joo. Joo, mitäs sitten mennä sitten. Face your fear. Ketkä hitto kusella tossa? Freeze, motherfucker! Answer my question. Täällä. Joo. Okei. Lahjat kastrahalta. Otetaan tästä auto. Noin. Ui, hienot ovat. Vitsi, on paska radiokanava. Ui! Oi vitsi, mä oon kaivannut biisejä. C-M-U-C-C-L-U-B-C-L-U-B-C-L-U-B-C-L-U-B. Mennä kattoo Angeli, mitä paskaa se on nyt meille keksinyt. Jaha.
fucking tiger? If you're fighting the luchadors, you need to be ready for anything. Yeah. A fucking tiger? Niin just. Don't lose the message in the method. You mastered your fear. What the fuck is wrong with you? Niin just. You're ready to face Killbane, but the luchadors must still be dealt with. You know where to find me if you need more training. Uskomaton kaveri. Cause of widespread guard. Jaha. It's good to be the best. Need to gain some cover. Nyt granaatti, granaatti. Otan nyt vittu joku toinen. Rää. Mistä tää heitää granaatin tuolla? Noin, nyt alkaa lyyli kirjoittaa. Ding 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 ding. What do we have, Johnny? War mayhem. Yeah. Ottakaa pottu. Ai. Minäkin otin vähän pottua. Peruna on hyvä. Sinne granaattia. Oi, sieltä tulee. No niin, ota pottu. Nyt on rokkimisu. Hypi vittuu siitä. Täytyy löytää lisää tuhottavaa. Oon mun muuten rajalla. Perunaa kaikille. Kaikille perunaa. Sinne perunaa. Sinne perunaa. Sinne perunaa. Hei, huoltoasemalle. Sinne perunaa. Perunaa. Paljon perunaa. Uusia pottuja. Oho. Siinä lisää perunaa. Vähän silliä päällä. Mitä? Kuka ei kuollut? Kaikki kuollut. Hyvä. Olis pitänyt säästää joku autua sulle kyllä. Mitäs meitä on tuonne? Tuleeko tuolta mitään räjähdyksiä? Siellä mitä ahjoitettavaa? Olihan siellä jotain. Ei paljon. Ui, sieltä tulee lisää. Tänne vaan. Ai! Drop down and roll! Kyttä! Shoot-to-kapper! Saadaan poliisiautotkin tänne. Mitä täällä on näin hiljasta? Täällä on sikahiljasta. Vielä tarvitaan sinne, niin siellä on jotain, mitä voi tulla. Tonne joku. Tonne joku. Onnekin joku. Siellä on jätkiä sinne, niin ottakaa siitä. Ei kukaan ei voha mulle mitään. Niin on vittu pottuja. Ottakaa lisää pottuja. Siinä pottuja. Siinä vittu pottuja jokaiselle. Siinä pottuja. Tuhota omakin liike, saaks siitä rahaa? Ding ding. Ding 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 ding. Ding ding ding. Se oli siinä. Mayhem! Now that you're back in business, we can focus on the Morningstar. Oh, you need to slow down, baby. No time. Look, come to the Palace of Zemo. I got something here to show you. What for? I've been helping you out, right? Humor me. Fine. Poliisi ei tee mitään. Siviili jää juuri auton alle. Poliisi on vaan silleen tittirittittiu. Pitäisikö käydä hakee homma auto? Missä on lähin grippi? Aika kaukana. Aika ryöstää auto jostain. Hei! Hei! Shit. My enemies don't last.
selvisit, kun sä sit väistää. Poliisi ei välitä paskaakaan. Ulos autosta. Juoksi. Ei mua päin. Jaiks! Enjoy your exercise! Mennä kotta kiinni. Mitä meillä tehdään? The last song I'm gonna play before I take a scotch break. Fuck you, Kappa. Oi! What? There's never a dull moment. Yeah, mä tapoinkin. That is one ugly fucking painting. You fucking Philistine. What you know about art? That's a De Winter Sisters original. But that back in the day when me and the twins were all live and let live. Well, seeing as they just let them know we're taking over their business, I doubt that deal's gonna hold. Shit. Remember the pony show? I've been off that Christmas list a long time. Anyway, I didn't call you over to talk about me. You killed Philippe Lorraine and showed the morning star that you are here to stay. Time to relax and cut loose, baby. No, we'll party once the work's done. I'll call you when I make another move against the morning star. I think I'll say now, but... Yeah. Tullaan kotona, joten ne... Access screen. Garage. Pimps up, hose down. Calling to check in, Zimos. You afraid I'll be throwing another party? Something like that. That's good. And wondering what's going on with the Morningstar. Swing by, I'll fill you in with what I got cooking. See you in a bit. Justhan mä kävin, olin sen luona ja se oli tossa äskeisessä talossa, nyt se on jo kerätynyt tonne. Pari sekuntia jatkin terkästä tonne yli puolen kilometrin päähän. Mikäs siinä? Nyt hyppää. Wow! Wow! And while no group has taken credit for the attack in Stillwater, we have ignored its root cause. Our uncontrolled media and the good soul to our children have fetishized gang culture and turned sociopathic madmen into heroes. No more! Kylläpä jauho. Those responsible for this act of terror will be found and held accountable. The Stag Initiative marks a milestone in taking back the streets of America. Yeah. The hell is the Stag Initiative? If it's free porn for everyone, I am down. So what's the lead? Oh, I got you hooked up, Slim. Very discreet. That's an invitation to kick the Morning Star right in their collective pussy. They having an auction tonight. Flash the car. You're in. So what, I pretend to be an eccentric millionaire? Kinda. I'm gonna auction you off as a sex slave. Fuck that. Oh, quit being a bitch and get in the van. Vittu mikä jätkä! Wait, we get the new girls. Ain't my fault if the girls don't perform. As long as we get paid, don't care who watches. That tastes fuzzy. It looks yeah. Like this happened. Here she comes back. Now, where am I gonna put all of this ammo? That's on you to figure out, baby. I would rather not know. Yeah, huh?
Jön badass naked. Hyvä perse. Vaikka onkin sensuroitu. I'm fucking dripping balls. Damn, I'm looking good. Jaha. Ja sit oksentaa. Joo, no ei niin seksikästä. I was gonna be a sex slave, but then I got high. No one stands in my way for long. Onks siellä vittu snipukkakin jossain? Tää on niin surrealia. This party is awesome! No ei pittu. Hell yeah! Vitus mun pitää on vetänyt vetää vittu jotain kamaa. Mä saatan osu mihinkään täältä. Fuck that shit, mitä nyt another day, another fight. I'm dripping balls. Mihin mun pitää mennä? Tänne alas vai? Sori, mä en nyt oikeesti keksi tästä niin hirveesti, mutta saadaan tähän vaan. Ei vittu. Sori, tänne sinut muuta. Mihin vittu mun pitää mennä? Hello! Hiljaa. I'm gonna beat your ass. Oi saatan. Ei niinku tunnu missään vitsi alas. Ei oo minkäänlaista niinku suojaa eikä mitään. Ei tunnu tämmöset luodit niinku missään. Turba kiinni. Mitä sä oikein lentänyt? Päälle vaan. Oi, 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 oi. No voi persä! Kaikkia vaan tuu. Mykäs vittu sä oot? Onks sä oikeesti nainen? Ei, sä oot vaan vitu isokokoinen mies, joka on pukeutun naisen. Hello! Good day! Mitä vittu? Ne teki. Ui.
hello. That was smooth. Ihan hyvin menee. Get out while you can. Morningstar, nyt tulkaas kaikki kansalaiset, möt, pörjärit. Noin, let's get the fuck out of. Mihin pitää mennä? Ah, okei, okay. Noni. Oh. I am heavy weapons gun. Ah. Oi vittu. I'm burning in gasoline. Oh, äkkiä. Joo. Fuck yeah, vittu, todellakin nostan tää. No! No, se oli siinä. God damn it! Mä en ollut näissäkin minikadilla vittu alasti. No, se on ihan pito seistee. No, ei voi mitään. Mhm. Cool, se täytyy mennä tsekkaa aika. Hell yeah. Oh yeah. Katsotaan sun. Näytäis tolleta toh. Save. Ihan vaan. Sen takia mä muistin joskus mulla. Joskus mulla ne crashas niinku peli. Miten tää pystyy niinku. Oh yeah. Näyttää hyvältä. Näin on pepalaista ohkarissa. Jään kystymään seison, käydä sitä tappaa. Vehiklös. Tää on hieno. Slotti kakkonen. Ja tommonen. Slotti kolmonen. Ja tommonen. Tää on hyvä. Entäs jengiläiset? Style. Aikker. Ei mitään paikka. Klubber. Toi Blackman on aika siistä. Ei toi Asian kai. Se otetaan yhdeksi. Eikö Pikeri ole aika makea? Tää on cool. No näin se. Slot kolmonen. Mitäs on Gimpissä? What the fuck? Morningstar. Okei. Vittu mitä pissää on. Ninja! Ei oo hyvä ninja, jos se näkyy. Punk. Oli toi on siisti näköinen toi mui. Se otetaan. 4 senttiä. Sentti. No misu kattois ihan siistiä. Nää on aika makeita. Mä aina muuttaa vielä ton vaikkeen joksikun muuksi. Tämä on muuteksi joku senttisi. Tasavertaisuuden nimissä otetaan joku jättä siihen kotiluun, vaikka ne on muijat kyllä. Niin jos kyllä nyt otetaan joku jättä siihen. Toi on ihan jees. Joo, se on ihan helvetin hyvä. Di-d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 i
Tiedättekö mitä, pojat? Teidän kuljetukseni on tullut. Pitäisikö kutsua apuja? Kutsuta. On. Save backup. I'd be pissed if you didn't pick me. No ne, hyvä. Meina vittu sit lähtee. Hello boys. Another day, another fight. Jaha. Se oli vittu helppo nakki. Sori, teitte nyt hirveesti tarvittu tässä. Turha niitä laittaa tänne mun autoon. Tuuks se kyytiin? No tulee. Jaha! Sieltä tuli muuten sitten ne helikopterit perään. Nyt me tarvitaan... Se nyt riitos, kun mä jätän tonne. Älä nyt turhaa ammuskella siinä. Mitä pitus se on? Mukaan se on koko läpi tai jotain. Hello. Thank God, I need your help. Kinsey, I am not moving any more boxes. I went out and they found me. Who? The Deckers. Who else have I been hacking? Wait, don't answer that. I'll come help you get out. No, get into position and cover me instead. Right. Now the Kinsey. Why are you trying to hit me? Hilia. Why? Because you're a dick. You're an asshole. And I kill assholes. Or... Yeah, I kill them. I either shoot them, or drive over them. Oli. Keltan. Alright, I know. I saw the Deckers coming. Keep me safe, okay? Don't worry, the saints are looking after you. Easy for you to say when you're not being followed. Kinsey, I'm hanging from a building. Miten mulla on semmonen muistikuva, että mä oon tänkin tehnyt? Voi vittu mikä! Who else wants to try me? Reload! Oh yeah! Kaks yhdellä laukauksella. Fuck yeah! Siellähän yritätte leikkiä salasta agenttia. Mistä vitus te tulitte? There's never a dull moment. I think I see the car. Get in! I'll follow in the chopper. Miksi en voin ottaa noita autoja? Tää on vähän typerä tää. Jaha. Miten toi kopteri on noin lähellä tuon talon seinä? Luisit sen propellit vittu osuis kiinni. Miks mä oon tehnyt tän tehtävän? Ihmisiä! Vaaraksi. Lisää vaaraa. Toi on tuolla. On vaaraksi. Toi on tuolla. I could have been at home on my computer, but no. Someone suggested that I grow as a person. Hey, you looking for a problem here? Could really use some protection here. Hiljaa. I rule. Mut mulla on nyt kyllä semmonen fiilis, että mä oon
tehnyt tän jo. Voittamat katulampu. Se auto on jo ihan paskana. Vittu, sä ajatte nyt tän autojen vierestä, jotka on räjähtämässä. Hiljaa! En mä pysty, kopteri! Vitsi mikä... Fuck. Ei teitä kukaan seuraa. Mut ihan rauhassa. Tää kopterikuski on ihan kännissä. Tää on ihan sikajuoppa tää. Sain tehtyä ekalla. Mä oon tehnyt ton aikaisemminkin. Mitä vittu? Ne on ollut samoja tehtäviä. Siis se varmaan johtui siitä, kun mä silloin joskus menetin sen seinin. Se on pakko johtua sinulle. No sori, tulee vähän toistoa, mutta... Ei voi mettää. Fix that? Yep. I have to visit each location separately and hack into them locally. You'll never get close enough without them spotting you. Oh. I will if you're watching over me. Like with a Excuse helicopter. Me. With guns. Yeah, I bet that'll work. It better. I already found the helicopter. Aika kova korosto niinku naisiin. I need a smooth ride. Mikä biisi. Dum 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 dum. Tykkään kyllä. Good to go, Kinsey. Been waiting on you. You sure you can handle flying that? As sure as you are about your hacking. Makes sense. Increase elevation. Vaihto, mikä on vaihto? Okei. Okay. Mitä mun piti tehdä? Siisti tehtävä. Huu, this is awesome.
Vihdoinkin jotain kunnon uutta tuli nyt tähänkin videoon. Oho. Siis tässä on ihan sika iso kaliberi, no toi konekivää. Nice! Voi vitsi, mä haluun helikopterin! Mä haluun helikopterin! Ei sen oikees elämässä, mutta tässä voi. Oho. I'm still up for... First stop's up ahead. Deckers keep a server farm inside. Do what you need to do. The base is pretty crazy, you gotta admit. That was rat attack. That wasn't very hard. They should upgrade their security here. That works against us, Kinsey. The pop, there it goes. Cut your own music demo? Go on a Johnny Gat-inspired 13-day murder bender? Well, coffee just ain't gonna cut it, brother. Mihin se räjähti? Sikasista tehtävä. Mä haluan avuttaa sijoitettua skopteriaan pois moin. Where's my next fight? They see me rolling. They hating. Another network building close by. Se lentää sillä jännä hitaasti toi vitsi. Good now? Two down, on to the next. Yeah. Ai vitsi, tässä on siis tosi siisti lentää helikopterilla. Simppelit ohi, niinku noin. Katsotaan räjähtää. Oi. Kun räjähtelee siellä itse. Sori. Jäät! Olet kuollut. Miksi? I got to hang out with Kevin Seaton in California. I'm in LA all the time, so I'm glad I finally ran into him. No, nyt sillä ei kyllä osu mihinkään. Yeah. Mitäs vähän ilmaa? Okay, last one coming up. Okay. That's it. I'm tapped into all three sites now. Well, that does something. Se tekee jotain, kyllä. Jää! Yeah, toi oli makeeta.